Siis on Karri Ollila, agronomi, yrittäjä Askolasta, edustan perussuomalaisia. Yhtään agronomia ei ole missään muussa puolueessa, eli olen kaikista ehdokkaista ainoa tällä hetkellä. Ja tuon omaa asiantuntemustani tähän hiilinielukeskusteluun. No, tärkein pointti on tietysti se, että mehän tehdään ympäristötekoja joka päivä, niin metsätaloudessa kuin maataloudessa. Huolehditaan suomalaisista vientituloista ja suomalaisesta ruuasta. Ja työllistetään, siis elintarvikeketju Suomessa työllistää noin 3500 ihmistä ja metsäsektori vajaan 200 000. Pitää ainakin estää se, että metsäpolitiikasta ei tule eurooppalaista metsäpolitiikkaa, vaan se on tärkeä asia, että saadaan säilytettyä kansallinen metsäpolitiikka. Siis metsänomistaja päättää aina käsittelymenetelmät. Avohakku on usein paras menetelmä, mutta kyllä sitten karvimmilla mailla, niin siellä voi luontaista ja jossain jopa jatkuvaa kasvatusta harjoittaa, mutta se ei ole EU:n asia, vaan ne on kansallisia ja oikeastaan ne on metsänomistajan päätettäviä asioita. Eli jos tulisi eurooppalainen metsäpolitiikka, niin varmasti niin tämmöisiin metsänkäsittelyasioihinkin niin tulisi eurooppalaisia säännöksiä, mutta ei oikein olla sitä mieltä me metsänomistajat, että haluttaisiin hollantilaiset, jotka ovat omat metsänsä hävittäneet, niin että he tulisivat päättämään, että mitenkä me täällä käsitellään omia metsiämme. Että meillä on vuodesta 1860 on puuston määrä aina vaan lisääntynyt ja tämä omistajien ja myyjien välinen päätösvalta, niin se on näyttänyt tehonsa ja tuloksensa ja siihen ei tarvita nyt sitten muita päättämään. Vapaa kauppa ilman muuta ja sitä suomalainen metsäteollisuus tarvitsee. Eli tarvitsemme vapaa kauppa-aluetta EU:sta. Sanotaan, että se on suuri rauhanprojekti myös, mutta tietysti se on toteutunut kyllä niin kuin valtioiden välillä, mutta nyt valtioiden sisäinen levottomuus on kasvanut ja siinä pitää sanoa, että ei ole EU nyt täysin onnistunut ja tähän sisäiseen rauhattomuuteen, niin siihen tarvitaan sekä kansallisia päätöksiä että sitten ulkorajojen valvontaa. Liittovaltiokehitystä vastustetaan, eli liittovaltiokehitystä voidaan vastustaa sillä, että palautetaan läheisyysperiaate, eli paikalliset pienet asiat pitää päättää paikallisesti ihan kuntatasolla ja henkilötasolla, mutta vähintäänkin valtiotasolla. Elikkä vaikkapa metsästysasiat, niin niissä ei pitäisi olla EU:lla eikä varsinkaan sen komissiolla minkäänlaista sanomista, vaan ne on maanomistajan asioita tai sitten paikallisen riistahoitopiirin asioita. Suurimmillaan kansallisia asioita, mutta ei missään tapauksessa EU-komission päättäviä asioita. Niin, no se on yksi. Valkoposkihanhet, merimetsot, sudet. Nämä ei kuulu EU:lle millään tavalla nämä asiat, eli vaikkapa nyt merimetso, että jos se tulee jonkun omistamalle saaren valtaamaan, niin kyllä se pitäisi olla sen omistajan päätös, että halutaanko sinne merimetsoja tai sitten korkeintaan niin kuin kansallinen päätös, mutta EU:ta ei tarvita metsästysasioissa missään mielessä.